Terve! Tässä istuskellaan just valmistuneessa jatko-ohjaamo retkeilyautossa. Oishan se aika makea lähteä tällaisella autolla reissuun. Tässäkin autossa on paljon yksityiskohtia, joissa meidän ammattilaisten kädenjälki näkyy. Nämä autot tulee meille pääsääntöisesti tyhjänä peltiaihiona ja voisi sanoa, että jokainen auto on erilainen. Vaativimmat varustelut menee meidän suunnittelijan pöydän kautta, niin kuin tämäkin auto. Tästä on tehty tarkat suunnitelmat ennen varustelun aloittamista. Asiakkaalla on ollut tarkasti tiedossa lopputulos. Takaosa on suunniteltu moottorikelkan kuljettamiseen ja siitä on tehty helppoa ja turvallista. Matkustustilassa on huomioitu perheen ja koiran turvallinen ja mukava matkustaminen, lämmitys, ilmanvaihto, hyvät audio- ja multimedialaitteet. Auton ulkopuolella on näyttävät varusteet, tehokkaat lisävalot ja työvalot. Laadukkaan työn takana on monenlaista mestaria. Tässäkin projektissa on suunnittelija, varustelija, ompelija, sähköasentaja, audioasentaja, työnjohto ja myynti. Lisäksi tarvitaan toimiva yhteistyöverkosto. Tässä autossa maalipinta on pinnoitettu, alusta on eristetty ja ruostesuojattu, osia on teipattu, maalautettu ja renkaat sekä vanteet tilattu yhteistyökumppanilta. Me kyllä tarjotaan avaimet käteen palveluna koko paketti. Kun sinulla on tarvetta pienelle tai isommallekin varustelulle, ota reippaasti yhteyttä.